Kiitos, kiitos. Kiitos teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja tervetuloa mukaan seuraamaan luentoani. Mantsan ykköskurssiin liittyen aiheena tänään on maapallon sisärakenne ja erilaiset magmatyypit. Maapallon sisärakenne voidaan havainnollistaa mojovasti kaikkien pizzan ystävien riemuksi pizza slice -tyylisenä kaaviona. Tässä tulee esille sellainen piirre, että maapallossa on kolme suurosaa, kuori, vaippa ja ydin. Ja vähän tarkemmalla siivilällä, kun näitä tarkastellaan, niin niissä voidaan erottaa vielä alaosia. Kuori jakautuu kahteen päätyyppiin. On olemassa mannerkuorta, pannaan se nyt tuohon, ja sitten mereinen kuorityyppi. Näiden keskeinen ero on tuossa paksuudessa, mutta yhtä hyvin niistä löytyy eroja myöskin mineraalikoostumuksesta. Mineraalithan taas ovat alkuaineista muodostuvia yhdistelmiä. Ja se, mikä mereisen kuoren ja mannerkuoren saa erilaiseksi, on ilmiö nimeltä magmatyyppien erilaistuminen, josta meillä tulee tämän luennon loppuosassa tarkempaa puhetta. Mannerkuori ulottuu noin 50 kilometrin syvyydelle ja mereisen kuoren paksuus taas on suurin piirtein 15 kilometriä. Se on siis varsin ohutta. Vaippaan kuuluu kolme osaa. Ylin kerros on nimeltänsä litosfääri. Se ulottuu suurin piirtein 100 kilometrin syvyydelle. Ja nyt tuo litosfääri on se osa, joka maapallolla on murtunut laatoiksi. Niin, että kun puhutaan laattaliikunnoista tai laattatektoniikasta, niin siinä nimenomaan nämä litosfäärilaatat liikkuvat. Ja niiden päällä olevat kuorenosat puolestaan sitten ovat liikkeessä. No, tämä käsite litosfääri on nyt sillä lailla vähän hauska, että se on toisaalta tuo vaipan ylinkerros ihan yksinään, mutta siihen luetaan useimmiten myöskin kuulumaan mukaan nämä kuorenosat. Eli tällä sanalla on nyt tämmöinen hassu kaksoismerkitys, ja kun otat sen vaan tällain lepposasti vastaan tämän asian tilan, niin siinä on sulle ihan kätevä työkalu maapallon fysikaalisia ilmiöitä selittämään. Tänne vaippaan ja ytimeen olen merkinnyt vielä katkoviivalla näkyviin yhden tällaisen vaiheittumispinnan. Vaipan keskimmäinen kerros on nimeltänsä astenosfääri. Se ulottuu noin 350 kilometrin syvyyteen, ei siis mihinkään ihan kamalan kauaksi. Sen alla on kerros nimeltä mesosfääri, ja tämä päättyy noin 3000 kilometrissä. Toisin sanoen, jos tuollaisen kolmisen päivää ajelisi autoa niin, että pitää ihan reilut kahvitauot ja ottaa lepposasti, niin sitä pääsisi 3 päivässä tuonne mesosfääriin. Ja sitten tämä sisin ydin täällä on 5000 kilometristä eteenpäin, ja tämähän on suurin piirtein 6300 kilometriä tämä maapallon syvyys. Näiden kerrosten ominaisuudet olisi sinun tärkeää tietää, ja näissä olennaista on se, että joka toinen kerros on kiinteä, joka toinen kerros on sula. Sisin ydin on kiinteä, ulompi ydin on sula, mesosfääri on kiinteä, astenosfääri on sula, se on oikeastaan puolisula, niin että tuohon voisi panna vaikka PS, eli jälkikirjoitus. Litosfääri ja tietenkin myöskin kuori ovat jälleen kiinteitä. Vuorotellen siis kiinteä sula, kiinteä sula, kiinteä. Pidäpä tuo mielessäsi. Se, että täällä saattaa olla tällaisissa syvyyksissä kiinteitä ja sulia kerroksia, johtuu siitä, että näiden kerrosten alkuainekoostumus vaihtelee, ja tähän kiinteyteen vaikuttaa lämpötilan ohella myöskin paine. Ja nyt kun on sopivat ainekset ja sopiva paine, niin täällä voi olla kiinteätä täällä erittäin syvällä, mutta sitten ihan välittömästi siinä lähellä puolestaan voi olla aivan samoista alkuaineista koostuva sulakerros. Ja täällä ytimessä näin nyt esimerkiksi on. Sekä sisempi että ulompi ydin koostuvat raudasta ja nikkelistä, mutta erona on nimenomaan se, että sisäydin on kiinteä, ulompi ydin on sula.
Vaipan osalta asetelma on aivan samanlainen. Mesosfäärin ja astenosfäärin ero on nimenomaan tässä aineen kiinteydessä, ei suinkaan alkuainekoostumuksessa. Tulen seuraavassa tekemään tästä kyseisestä kuvasta suurennoksen, jossa tarkastelemme lähiksenä tämän punaisella tähän rajatun alueen tapahtumia. Ja asia, johon tässä perehdymme, on magmatyyppien erilaistuminen. Tässä on tuo edellä lupaamani lähikuva maapallon uloimista osasista. Täällä on astenosfääri ja sitä päällystää litosfääri. Litosfäärin yläpuolella valtamerten uumenissa on mereistä kuorta. Ja sitten täällä mantereiden alueella puolestaan on mannerkuorta. Valtamerten uumenissa lymyilevät maapallon pisimmät yhtenäiset vuoriketjut. Niitä kutsutaan valtameren keskiselänteiksi. Näiden vuoriketjujen kohdalla litosfääri on murtunut osiin. Ja se on murtunut sen takia, että tuolta astenosfääristä kohoaa kuumia magmavirtauksia vähän samaan tyyliin kuin ilmakehässä on pystyvirtaussoluja. Ja nämä magmavirtaukset repivät ja raastavat litosfääriä, ja se silloin tällöin murtuu uusista kohdista. Tällä hetkellä meillä on reilut 10 litosfäärilaattaa maapallolla. Magmatyyppi, joka purkautuu astenosfääristä, on tietyllä tavalla neitseellistä. Ja se on aitoa ja alkuperäistä sillä perusteella, että se ei ole koskaan aikaisemmin vielä kertaakaan ollut kiinteänä kiviaineksena. Se edustaa siis maapallon alkuaikoja, niitä aikoja, kun maapallo oli kauttaaltaan aivan silkkaa sulaa kiviainesta. No kun se tulee tuolta syvältä maapallon ytimestä, tämä kyseinen magma on vedetöntä. Ja vedettömät magmat purkautuvat rauhallisesti. Vesihöyry on magmojen keskeisin kaasu. Silloin kun magmassa on paljon vesihöyryä, purkaukset voivat olla erittäin rajuja, niin kuin tiedämme vaikkapa Krakataun purkauksesta tai sitten St. Helens tulivuoren räjähdyksestä Yhdysvalloista vuodelta 80. Mutta valtamerten keskiselänteissä purkautuva magma on hyvin leppoisaa. Se ei aiheuta yllätysräjähdyksiä. Ja kun tämä on nyt tavallaan tällaista aitoa ja alkuperäistä, niin annan sille numeron 1. Tuolta kohoaa tuommoinen magmapesäke valtameren keskiselänteeseen. Tätä magmaa kutsutaan basaltiksi. Tällä hetkellä näkyvintä basaltista aktiivisuutta on Islannissa. Koko Islannin saari on basaltisesta magmasta muodostunut Atlantin keskiselänteen tuote. Ja basalttinen magma on erittäin notkea liikkeistä. Sen vuoksi se usein suihkuaa rakopurkauksena. Se virtaa erittäin nopeasti, parhaimmillaan tuollaista mopon vauhtia 60 kilometriä tunnissa, jos on vähän jyrkkyyttä, eli sitä ei kyllä pääse ihan juoksemallakaan karkuun. Basaltista aktiivisuutta voi olla myöskin manneralueilla. Yhdysvaltojen länsiosissa rannikko- ja kalliovuorten välissä on niin sanottu basalttilaakio, jossa sitä on selvästi purkautunut mantereella. Samaten Itä-Siperian suuret laakiobasaltit, joiden synty on ollut osasyyllinen permikauden suureen sukupuuttoaaltoon. Ne ovat tällaisia manneralueelle purkautuneita basalttisen magman kerrostumia. Basalttinen magma jähmettyy valtameren keskiselänteen reunoihin. Tänne syntyy koko ajan uutta merenpohjaa. Ja kun uutta merenpohjaa muodostuu, se työntää tieltään aikaisempaa merenpohjaa loitolle. Näin merenpohja liikkuu suurin piirtein samalla vauhdilla kuin mitä meidän kyntemme kasvavat. Eli tänne valtamerten uumeniin muodostuu koko ajan uutta litosfääriä ja uutta mereistä kuorta. Jossakin tulee sitten naapurilitosfäärilaatta vastaan. Tässä kuvassa oikealla on toinen litosfäärilaatta. Ja tällöin tulee puristuspaineita. Ja kun kaksi litosfäärilaattaa törmää, jomman kumman on annettava periksi. Ja minä olen tässä nyt päättänyt, että täältä vasemmalta tuleva litosfäärilaatta painuu oikealta tulevan litosfäärilaatan alle.
Tällaisessa alityöntövyöhykkeessä painutaan takaisin astenosfääriin erittäin kuumiin olosuhteisiin. Mutta kun tämä työntyminen on äärimmäisen hidasta, niin mereisestä, kuoresta ja litosfääristä alkaa sulaa niitä aineita, jotka sulavat helpoimmin. Ja suuri osa tästä kiinteästä merenkuoren aineksesta painuu takaisin niin sanottuna jäännöskivenä. Nämä nuolet kuvaavat sitä. Mutta ne aineet, jotka sulavat helposti, alkavat kohota uuden tyyppisinä magmapesäkkeinä. Tämä paikka, missä toinen litosfäärilaatta painuu toisen alle, on nimeltänsä alityöntövyöhyke. Täällä syntyviin magmapesäkkeisiin päätyy sitä merivettä, jonka alla tämä mereinen kuori on muhinut. Kaikkein vanhimmat merenpohjan kerrostumat löytyvät täältä mannerten läheltä. Ne ovat suurin piirtein 230 miljoonan vuoden takaa, toisin sanoen permikaudelta peräisin. Ja niin kuin tästä kaaviosta arvaa, niin kaikkein nuorimmat merenpohjan kerrostumat ovat täällä valtamerten keskiselänteiden alueella. Täällä on ikään kuin tällaiset vuosivyöhykkeet erotettavissa. Mutta jos 230 miljoonaa vuotta muhitaan monen kilometrin syvyydessä valtameren pohjassa, niin sinnehän kertyy valtavan paksut sedimenttipatjat, erilaista eloperäistä ja kuollutta ainesta, päätyy tuonne muun muassa täältä jokien tuomana mantereilta. Ja kaikki nämä mömmöt työntyvät täällä alityöntövyöhykkeessä kuumiin olosuhteisiin. Ja tällöin syntyvässä uudessa magmatyypissä on vettä. Tämä magmatyyppi on ikään kuin tislattu tuosta basalttisesta magmasta, jota tuolla keskiselänteellä syntyi ja jähmettyi. Basaltista syntyneet basalttiset kiviainekset kuumenevat ja niistä tislautuu, aivan niin kuin siinä meidän viinan tislaus esimerkissämme, aivan uuden tyyppinen magma. Ja tämä magmatyyppi sisältää vettä. Jos se saa jossakin raivattua tiensä kuoren lävitse aina maan pintaan saakka, tuolta tulee vaikka tuonne purkauskanava, niin juuri tuosta vesihöyrypitoisuudesta johtuen se purkautuu erittäin rajulla tavalla. Pannaan tonne nyt vähän nuolia näkyviin. Hyvin usein tapahtuu räjähtävä purkaus. Siinä on siis andesiittisen aktiivisuuden aiheuttamaa tulivuoritoimintaa. Tämä sana andesiitti viittaa Andien vuoristoon, jossa andesiittista aktiivisuutta myöskin on. Andesiittinen magma on myöskin pioksidipitoisempaa kuin basaltti. Ja tämä pioksidi, pannaan tuohon nyt vaan SiO, tekee siitä jäykkäliikkeisempää. Mitä enemmän magmassa on pioksidia, sitä jäykkäliikkeisemmäksi se tulee. Ja nämä kaksi asiaa yhdessä, korkea pioksidipitoisuus ja vesihöyrypitoisuus, tekevät näistä hyvin herkästi räjähtäviä näistä andesiittisista tulivuorista. Kaikeksi onneksi suurin osa andesiittisista magmoista ei pääse koskaan purkautumaan pintaan saakka, vaan niitä kertyy tänne maankuoren syvempiin osiin, ja tästä aineksesta nyt sitten mantereet syntyvät. Toisin sanoen tämä kaavakuva kertoo jo sen, että mannerkuorten paksuus ja se, että ne eroavat mineraalikoostumukseltaan mereisestä kuoresta, selittyy juuri tällä tapahtumalla. Kääntäen voimme päätellä, että manneralueita ei maapallolla ole ollut olemassa ennen alityöntövyöhykkeiden muodostumista. Manneralueella esiintyy myös kolmas magmatyyppi. Se on nimeltään ryoliitti. Ja ryoliittinen aktiivisuus perustuu niin sanottujen hotspottien toimintaan. Tuossa on nyt olevinaan tällainen hotspot, toisin sanoen kuuma piste. Ja ei oikein tarkkaan tiedetä, mistä nämä kuumat pisteet syntyvät. Todennäköisesti ne tulevat jostakin poikkeuksellisen syvältä, nämä tämmöiset äärimmäisen kuumat magmavirtaukset.
Ja toi kynttilä tuossa sitä nyt sitten symboloi. Ja mannerkuoren alla andesiittinenkin magma voi tällaisen hotspotin vaikutuksesta jälleen tislautua. Ja siitä syntyy sitten vielä kolmas magmatyyppi. Tämä kyseinen magmatyyppi sisältää vesihöyryä aivan niin kuin andesiittinenkin, koska tämä on syntynyt tuollaisesta andesiittisesta kiviaineksesta sitä kuumentamalla. Siellä vesihöyry, joka alityöntövyöhykkeessä sinne alkujaan kertyi, on lymyillyt andesiittisten kivilajien kideväleissä, niin sanottuna kidevetenä. Ja nyt tämä magma on vielä bioksidipitoisempaa kuin mitä andesiitti. Tässä voi olla jopa 60% bioksidia. Ja sen takia tämä on kaikkein jäykkäliikkeisintä. Tästä magmatyypistä käytetään nimitystä ryoliitti. Ja tämä ei käytännössä milloinkaan kohoa maan pintaan saakka. Mutta silloin, kun se kohoaa, se purkautuu aivan hirvittävän rajusti. Näitä tulivuoria kutsutaan supertulivuoriksi. Niissä ei ole mitään keilarakennetta, vaan kun ryoliittinen magma pääsee maan pintaan saakka, tapahtuu niin valtava räjähdyspurkaus, että mitään ei jää jäljelle. Tällaisen tulivuoren kraateri voi olla halkaisijaltaan 100 kilometriä. Ja sen tuhovaikutus voi ulottua koko maapallolle. Tällaiset ryoliittiset purkaukset muuttavat hetkellisesti maapallon koko ilmaston. Ne pimentävät auringon, tulee niin sanottu ydintalvi joksikin aikaa. Näitä onneksi tapahtuu vain noin 70 000 vuoden välein. Eli aivan jokapäiväistä tällainen ryoliittinen aktiivisuus ei ole. Äskeisestä esitelmästä ilmeni, että magmojen bioksidipitoisuus kasvaa suunnassa basaltti, andesiitti, ryoliitti. Ja ehkä se kaikkein keskeisin opetus tässä oli, että nämä kolme magmatyyppiä syntyvät toisistaan tislaamalla tässä järjestyksessä. Näin ollen se meidän viinan tislauskatkelmamme oli hyvä johdanto magmatyyppien erilaistumiseen. Tässä samassa suunnassa myös magman liikkumisnopeus hidastuu. Tuo bioksidi nimittäin lisää magman jäykkyyttä. Yllättäen tähän magman jäykkäliikkeisyyteen vaikuttaa myöskin magman vesipitoisuus. Ja se vaikuttaa sillä tavalla, että jos meillä on tässä vaikkapa tämmöinen laatikollinen, saavillinen magmaa, joka lähtee kohoamaan tuolta maan uumenista. Leikitään, että tuossa on ikään kuin X-akselilla puolet saavillisesta ja täällä näin on sitten täysi saavillinen. Ja se lähtee kohoamaan maan uumenista. Täällä on siis maan pinta. Niin magmassa on aina kiinteitä hitusia tuon sulan aineksen sisällä. Ja jos magma on vedetöntä, toisin sanoen basalttia, se muuttuu sitä notkealiikkeisemmäksi, mitä ylemmäksi se nousee. Toisin sanoen tuon sulan aineksen määrä kasvaa ylöspäin noustaessa. Näin käyttäytyy vedetön magma. Vesipitoinen magma, toisin sanoen andesiitti tai ryoliitti, käyttäytyykin täsmälleen päinvastaisella tavalla. Kun vesipitoinen magma alkaa kohota kohti maan pintaa, siellä sulan aineksen määrä vähenee ja kiinteän aineksen määrä kasvaa. Tästä seuraa, että mitä ylemmäs magma nousee, sitä jäykemmäksi se muuttuu, sitä hitaammin se liikkuu. Ja silloin tänne lähelle maan pintaa purkauskanavaan helposti muodostuu erittäin jäykästä, sitkaasta magmasta tulppa. No nyt tilanne on vähän samanlainen kuin ruuhkaratikassa, että siellä on purkauskanava täynnä tavaraa ja siellä on tulppana porukkaa ja täällä erittäin syvällä on kovin vilkasliikkeisesti hinkuavaa sulaa ainesta. Olkaa hyvät ja siirtykää käytävällä eteenpäin, täällä huudetaan täällä maan uumenissa.
mutta tulppa päättäväisesti tukkii reitin, purkkauskanavan. Ja tämä on nyt sellainen asia, joka sitten tässä vesipitoisessa magmassa, olipa kyseessä andesiitti tai ryoliitti, tekee tulivuoresta räjähtävästi purkautuvan. Se on vähän niin kuin jättiläismäinen granaatti, joka sitten lopulta murtuu pirstaleiksi. Pitämäni luento maapallon sisärakenteesta ja magmatyyppien erilaistumisesta ei suinkaan ole mikään helpponakki, vaan tämä on aika vaativa kokonaisuus, näin suullisestikin esitettynä. Puhumattakaan, että sä joutuisit tästä sitten kirjoittamaan esseen. Sen takia suosittelen lämpimästi, että yritäpä tämän mallin mukaan puhuen ja piirrellen pitää sama luento jollekin kaverillesi. Jos siinä onnistut, voit olla varma, että myös itse asiasi osaat.